kuitenkin edelleen kapelimestrina. Suhanon syöttö katkeaa. Siinä on vastaiskun paikka jälleen kerran. Ja Koettinen kokeilee ja laittaa pallon toistamiseen. Toistamiseen Laakson selän taakse. Ja hyvät naiset ja herrat, peli on tasan. 6-6. Yleisömäärä tänään 912. SPV kiittää. Kuka siinä eessä väkisillä pusketaan. Ja sitten Kainulainen ottaa pallo ja sitten rauhoittaa. Ja Aho tietää kyllä tässä tilanteessa, että rikkeen paikka. Ja Moilanen!